Minkälainen tilanne sinulla, Aurora, nyt sitten on elämässä? Mulla on vähän sellainen monenlainen tilanne. If I would die, my daughter gets automatically asylum. Don't think about that. Maybe you can find a wife here. Mitä? Jos vaikka niinku oikeasti rakastuu. 3,000, that's all I have. And you find me someone to get married to. You're fucking crazy, all of you. On ballerina. Onko me sinusta niinkö hurrikaani tai joku muu kaoottinen ilmiö? Sinä olet enemmänkin niin kiskoilla kulkeva liekiheiti. Let's have a moment of silence. Kunnon ihmistä haluaa rakastaa ja sanoo kultsi. Hyi yök. On semmonen piirakka, kun on vittukin. Tuota ei käännä. Eläkään.